Sessiolle. Mun nimeni on Jono Bergius. Teen töitä Suomen Microsoftilla senior-konsulttina. Ja kun mä sain nyt tämän kuoleman paikan sitten tässä lounaan jälkeen, niin yritän pitää teitä hereillä ja kertoa mielenkiintoista asiaa seuraavan 45 minuuttia suurin piirtein. Otsikko on varsin monipolvinen. Se, mitä mä tuun tässä sessiossa käymään läpi, on oikeastaan kolme asiaa. Aloitetaan siitä, mitä Windows Phone 7.5 tarkoittaa sähköposti- ja kalenteritoiminnallisuuden osalta. Eli mitä toimintoja löytyy, mitä uutta aikaisempiin versioihin nähden, miten toimintoja voidaan hyödyntää ja niin edespäin. Sitten puhutaan hetkisen aikaa siitä palvelinpäästä, eli millä tavalla yrityksen sähköpostipalveluita nyt nimenomaan Exchangein näkökulmasta voidaan tuottaa niin, että vaikkapa nyt sitten nämä Windows Phone-laitteet pystyy toimintoja hyödyntämään. Katsotaan vähän sitä, mitä ActiveSync on, miten ActiveSync-protokolla toimii ja näin edespäin. Sitten kolmas asia on puhua laitehallinnasta. Eli nyt ActiveSync-protokolla sen lisäksi, että me voidaan käyttää sitä datasisällön synkronoimiseen noihin mobiilipäätelaitteisiin, niin tarjoaa myöskin tiettyjä laitehallintaominaisuuksia. Vilastaa vähän, mitä ne on. Vilastaa tietysti siltä kantilta, että miten Windows Phone 7.5 niitä tukee, mitä se ei tue, miten niitä ominaisuuksia voidaan ottaa käyttöön ja miten sitten tämmöisissä erityyppisissä päätelaitteiden rajoitustilanteissa voidaan toimia. Sessio on tasoa 200, eli vaihtelevalla tasolla mennään sitten tekniikan osalta. Mutta jos on mielessä jotain sellaista, mitä haluatte erityisesti kysyä, niin kysyä saa. Mutta pyritään sitten tämän tallennuksen takia niin keskittämään ne kysymykset sinne loppuvaiheeseen. Et jos jossain vaiheessa tulee mieleen, niin kirjoittakaa sitten ylös. Muistatte ottaa siellä session loppupuolella sitten esille. Mutta sen pitemmittä puheitta aloitetaan. Uusia tuulia mobiilisähköpostin saralta. Mitä se tarkoittaa, kun me puhutaan Windows Phone 7.5 sähköpostiasiakkaana? No se tarkoittaa ensinnäkin sen sähköpostin ja datasisällön käytön osalta paljon muutakin kuin pelkästään nyt sitä tätä ActiveSynkkiä tai tilannetta, jossa ne palvelinpään palvelut toteutetaan Exchange-palvelimen avulla. Eli niitä sähköpostityyppejä, mitä Windows Phone 7.5 tukee, niin on tietysti huomattavasti paljon enemmän kuin pelkästään nyt sitten Exchange ja ActiveSync. ActiveSyncin osalta niin täytyy myöskin aina huomioida se, että kun nämä tämmöiset puheet, esitykset, sessiot normaalisti nivoutuu sen sähköpostin ympärille, ja ActiveSynkhän ei sinällään sen protokollatoteutuksen osalta ota kauheasti kantaa siihen, että mitä se datasisältö on, mitä sinne mobiilipäätelaitteeseen siirretään. Et meillä on itse asiassa ActiveSynkin osalta 5 eri datatyyppiä, jota Exchange-palvelin tukee. Noiden 4, mitä tuossa on mainittu lisäksi, tuetaan myöskin noutteja, eli näitä muistilappuja, mutta noin 4 datasisältötyyppiä, mitä tuohon on lueteltu, on ne, mitä Windows Phone 7.5 varsinaisesti pystyy käsittelemään ja mitä se ActiveSync-asiakkaana synkronoi. Minkälaisia uusia ominaisuuksia löytyy? No nämä on käytännössä uusia ominaisuuksia eritoten, jos verrataan Windows Phonein aikaisempaan versioon. Ja nämä nyt on sellaisia, että ne on ehkä helpompi omaksua ja huomioida, jos me nähdään, että miten ne toimii. Eli sen sijaan, että katsottaisiin nyt kalvolta listaa, niin katsotaan täältä laitteesta, että miltä ne näyttää. Ihan ensimmäisenä tuossa listalla oli mukana nyt nämä sähköpostityypit ja useat sähköpostitilit. Eli jos mä menen tänne hallinnan puolelle, otan täältä sähköpostiominaisuuksien hallinnan esille, eli email and accounts, niin huomaatte, että jo tähän mun laitteeseen mä oon määritellyt 3 kappaletta sähköpostitilejä. 2 niistä toteutetaan Exchangein toiminnoin, eli on mun varsinainen yrityssähköpostilaatikko. Sitten on mun kotipostilaatikko, joka sekin
jostain syystä sattuu pyörimään Exchangein päällä. Ja sitten tietysti, kun mä oon laitteeseen aktivoinut mun Live ID:n, niin tietysti sen kautta Hotmailin toiminnallisuus, Hotmail-sähköpostilaatikko on suoraan käytettävissä. Eli useita rinnakkaisia sähköpostilaatikoita ihan sen mukaan, että mikä se tarve on, sekä sitä yrityspuolen asiaa että niitä kotihommia. Ja tuossa nyt lista siitä, että minkä tyyppisiä palveluita kaiken kaikkiaan nyt sitten sähköpostin käytön osalta olisi hyödynnettävissä. No sitten, kun tullaan tänne varsinaiseen sähköpostitoiminnallisuuteen, nyt ne yksittäiset tilit, mitä mä olin määritellyt, näkyy mulla suoraan tässä aloitusnäkymässä. Jos mä menen tuonne yrityssähköpostin puolelle, nähdään muun muassa nyt sitten näitä keskustelunäkymiä. Niitä voidaan hyödyntää. Löytyy mahdollisuus linkittää sähköpostilaatikoita tai linkittää inboxeja. Tämä tarkoittaisi sitä, että nyt jos mä en halua hyppiä erikseen useamman kuin yhden sähköpostitilin välillä, niin jos mulla nyt on vaikka se yritysposti ja kotisähköposti erillään, niin mä saan ne tarvittaessa kuitenkin samaan sähköpostinäkymään, niin että mulla ei käytännössä ole sitten kuin yksi sovellus, jonka kautta sitä sähköpostin käsittelyä tehdään. Hakutoiminnallisuus on käytössä, eli sähköpostista voi totta kai suorittaa hakuja. Ja huomaatte, että nyt kun mä haun teen, niin haun tulosjoukko muuttuu samanaikaisesti. Nyt haku toteutetaan paikallista, siis laitteessa olevaa hakuindeksiä vasten. Jos mä tiedän, että nyt joku tietopalanen, mitä mä tarvitsen, onkin sellainen, että sitä ei ole laitteeseen synkronoitu, mutta palvelimelta se löytyy, niin myöskin palvelinpään hakuja voidaan tehdä. Nyt kun mä käynnistän haun palvelinpäässä, haetaan palvelimen indeksiä vasten, tulosjoukko palautuu nyt myöskin sellaisen datasisällön osalta, jota ei välttämättä koskaan ole edes tänne päätelaitteeseen synkronoitu, päätelaitteeseen mukaan tuotu. No sitten jos palataan takaisin tuonne aloitusnäkymään, niin mulla ainakin työ pyörii paljolti hyvin tämmöisten pienten työryhmien ympärillä. Kun tehdään konsultointikeikkoja ja muita, niin meitä on yleensä 4-5 ihmistä, jotka on kiinnitetty siihen samaan asiakkaaseen. On tarve monasti viestittää nyt sen oman työryhmän kanssa, niiden 4-5 henkilön. Jolloin, jos mennäänkin tänne puhelimen People Hubin puolelle, niin nyt sen lisäksi, että mulla tietysti on yksittäiset yhteystiedot kuvineen, niin mä voin rakentaa ryhmiä. Nyt mä oon rakentanut yhden ryhmän perhettä varten. Mulla on aina tarve välillä tarkistaa vaimolta ja pojalta, että onkohan muistettu hakea päiväkodista ja onko poika muistanut lähteä silloin, kun hänen pitää itse lähteä. Mutta ihan yhtä lailla mä voisin rakentaa uuden ryhmän, joka olkoon nyt tässä tapauksessa vaikka test-nimeltään jotain projektia varten, johon mä voin sitten täältä mun omalta kontaktilistalta lisätä haluamani henkilöt jäseneksi. Ja nyt kun tämmöinen ryhmä on olemassa, niin käytännössä nämä viestittämisen perusominaisuudet, eli muun muassa tekstiviestit ja sähköpostiviestit voidaan kohdistaa suoraan sen ryhmän perusteella. Yksi iso plussa, varsinkin täällä yrityssähköpostin puolella, on se, että nyt laite tukee ihan vakiona Windows Rights Management-palveluita ja suojattuja sähköposteja. Eli mä oon saanut suojatun sähköpostin, RMS:llä suojatun sähköpostin mun sähköpostilaatikkoon, näkyy ihan samanlaisena kuin mikä tahansa muukin sähköposti näkyy, sähköpostinäkymissä. Laite nyt sitten vaan asettaa kaikki ne rajoitukset, mitä lähettäjä on sen viestin viestisisällön käsittelyn osalta määritellyt, niin automaattisesti päälle.
Tämähän on osittain sellaista toiminnallisuutta, johon me tarvitaan sitten myöskin sitä palvelinta. Palvelin tekee osan näistä toiminnoista. Mutta sinällään käyttäjäkokemuksena aika lähellä sitä, mitä esimerkiksi Outlook tänä päivänä tarjoaa. No sitten jos hypätään tuonne kotipostin puolelle, huomaatte, että teemat ja asiat vaihtaa aika lailla muotoaan. Täällä ne elelee sulassa sovussa samassa laitteessa. Mitä tätä kautta voitaisiin katsoa, niin voitaisiin katsoa noiden kansioiden käsittelyä. Eli nyt kun monilla on se tilanne, että tietysti sen datasynkronoinnin osalta niin on tärkeää saada sinne päätelaitteeseen myöskin muita kansioita, kun ne ihan oletuskansiot, mitä esimerkiksi Exchange-sähköpostilaatikosta löytyy, niin ne voidaan toki määrittää synkronoitumaan, ihan niin kuin monissa muissakin laitteissa voidaan tehdä. Mutta se, mikä on Windows Phone 7.5 yksi hyvä puoli, on se, että jos teillä on joku tietty kansio, joka on sellainen, mitä te seuraatte aktiivisesti, esimerkiksi sähköpostin osalta se on joku muu kansio kuin se inboxi, ihan yhtä lailla kuin noita muita sovelluksia voidaan tuoda tuohon aloitusnäkymään mukaan, niin myöskin yksittäisiä kansioita noista sähköpostitileistä voidaan tuoda, jolloin sitten hyppääminen siihen kyseiseen kansioon niin ei käytännössä tarvitse mitään muuta kuin sitten kyseisen sovelluksen tai kyseisen kuvakkeen aktivoinnin. Yhden asian näytän vielä, ja tämä on ehkä mulle ollut se kaikkein käyttökelpoisin, liittyy kalenterikäyttöön. Eli sen lisäksi, että tietysti sähköposti on tärkeä työväline, niin on myöskin kalenteri. Ja kalentereissa mulla on ainakin aikaisemmin ollut vähän hankaluuksia sitten sen kanssa, että hei, kun mulla on kalenteri niitä kotiasioita varten, mulla on kalenteri niitä työasioita varten, niin mihin mä sen datan laitan? Säilytän mä kaikki kotiasioita myöskin siellä työkalenterissa vai pyrinkö mä tekemään sitten jotain tämmöistä välimallia? No nyt ei ole mitään tarvetta. Et jos te synkronoitte datasisältöä useammasta kuin yhdestä lähteestä, niin esimerkiksi kalenterin osalta ne kaikki tapahtumat tuodaan siihen yhteen samaan kalenterinäkymään. Et nyt sitten vaan väreillä erotellaan sitä, että onko tämä nyt mun joku henkilökohtainen meno, onko tämä nyt sieltä yrityskalenterista löytyvä merkintä. Ja niin kuin tuossa huomaa mukavasti, niin jopa sitä tai sen osalta on mahdollista toimia, että nyt jos mulla on työpostilaatikossa useampi kuin yksi kalenterikansio, noista monet ActiveSynkkiä tukevat laitteet synkronoi nyt vaan sen primäärikalenterin, niin nyt me saadaan myöskin useampi kuin yksi kalenterikansio synkronoitumaan. Mutta yksi kalenterinäkymä, päivän menot, illan menot, aamun menot ja niin poispäin. Office 365-integraatio, se on yksi uusi ominaisuus, mutta puhutaan siitä hetkisen päästä sitten vielä hiukan tarkemmin. Mitä se tarkoittaa, miltä se tuolta päätelaitteen tasolla näyttää? Miten sen yrityssähköpostin käyttö nyt sitten tämmöisellä mobiililaitteella, niin kuin Windows Phone 7.5 mahdollistetaan, jos se yrityssähköposti on Exchangein pohjautuva? No edelleenkin käytännössä ihan samalla mekanismilla kuin aikaisemmin, eli protokollalla toiminnallisuudella, jonka nimi on ActiveSync. Eli palvelin päässä sinällään, vaikka nyt klientista uusi versio on tullutkin, niin sinällään sen kummempia muutoksia nyt tässä kohtaa ei ole toteutettu. ActiveSyncin osalta, kun ActiveSyncistä puhutaan, ActiveSynkkiä käytetään, pari tärkeää pointteria. Yksi on se, että ActiveSync on synkronointimoottori, jota ajetaan Exchange-palvelimella. Eli ActiveSyncin tarkoituksena on siirtää sieltä teidän sähköpostilaatikosta sitä datasisältöä sinne päätelaitteeseen. Ja jos päätelaitteessa tehdään datasisällön muutoksia, niin synkronoida niitä takaisin sinne palvelimelle. Sen datan käsittely, sen datan tallentaminen siellä päätelaitteen päässä tapahtuu sen päätelaitteen omien ominaisuuksien avulla.
Toinen asia, mitä ActiveSync on, no ActiveSync on se protokolla, jolla nämä kaksi keskustelee toistensa kanssa. Eli se, jolla se varsinainen datasiirto, ne operaatiot tehdään. Ja nyt yksi tärkeä pointti muistaa, ActiveSync-protokollasta on tänä päivänä jo olemassa aika monta eri versiota. ActiveSync tuli ensimmäisen kerran Exchange 2003, ja nyt eletään kuitenkin Exchange 2010 jo. Versionumerot on hypännyt aika reippaastikin. Mutta sinällään monia niistä perusajatuksista, perustoiminnallisuuksista, jotka ActiveSynckiä alun perin määritteli, pitää edelleenkin paikkaansa. Yksi tärkeä asia, kun ActiveSynckiä käytetään, se teidän päätelaite ja se Exchange-palvelin käyttää HTTP-protokollaa sen datan siirtoon. ActiveSync on HTTP:hen pohjautuva protokolla. Toki, totta kai, yhteys voidaan suojata käyttämällä SSL:ää, mutta pohjimmiltaan niitä mekanismeja, mitä HTTP meille tarjotaan, niitä käytetään. Ja se kommunikointi itsessään, se on itse asiassa kovin yksinkertaista. Jos te katsotte, näette esimerkki hetkisen päästä sitä, että miten se varsinainen datasiirto tehdään. No, kaikessa yksinkertaisuudessaan se päätelaite tekee post-tyyppisiä pyyntöjä sille palvelimelle, kertoo komennon, jonka palvelimen pitää suorittaa, mahdollisesti antaa vähän dataa siihen komentoon liittyen. Kun palvelin saa sen komennon ja sen dataan, niin palvelin käyttäytyy sen mukaan ja vastaa takaisinpäin joko pelkällä statuskoodilla tai statuksella ja datalla. Ja visualisoituna niin se näyttää kaikessa yksinkertaisuudessaan tältä. Siinä on nyt datarakenne, joka edustaa sähköpostiviestiä, HTTP post-pyyntö, jonka päätelaite välittää palvelimelle. Ja nyt, kun kyseessä on sähköpostiviestin lähetys, niin kuin vähän voi päätellä nyt sit siitä, että mitä se data näyttäisi olevan, niin tämä on esimerkki nyt sellaisesta tilanteesta, että se palvelin ei muuta sano muuta kuin, että ok, homma ymmärretty, sähköpostiviesti välitetty eteenpäin. Se, mikä tuolla muuttuu, niin on tietysti ne komennot, joita se päätelaite käyttää, ja tietysti niihin komentoihin liittyvä data. Mutta kohtuullisen yksinkertaisesta protokollasta sinällään on kyse. Tämä on tärkeä muistaa eritoten sit siinä kohtaa, jos joskus joudutte jonkun sortin vian selvitystä ongelmatilanteiden korjaamista ActiveSync-ympäristössä tekemään. Kun ActiveSynckiä hyödynnetään, niin palvelimen pitää tunnistaa laitteet. Ja se tunnistaminen toteutetaan siinä kohtaa, kun ensimmäinen synkronointiyhteys sieltä päätelaitteelta sinne palvelimelle muodostetaan. Päätelaitteen ja palvelimen väliin muodostetaan tämmöinen assosiaatio. Ja se tunnistaminen tapahtuu device ID:iden perusteella. Eli jokaisella ActiveSynckiä hyödyntävällä laitteella on tämmöinen yksilöllinen tunniste device ID, jonka muoto vaihtelee hyvinkin radikaalisesti, riippuen siitä, että mikä päätelaite tai mitä käyttistä ajava päätelaite on kyseessä. Mutta yksilöllinen tunniste yhtä kaikki. Ja nyt noiden device ID:iden ymmärtäminen, device ID:iden olemassaolon tiedostaminen, se on tärkeää sen takia, että kun me ruvetaan tekemään sit tota laitetason hallintaa, ruvetaan rajaamaan asioita, mitä esimerkiksi tietyt päätelaitteet voi tehdä, tai meillä on joku hallintatoimenpide, joka täytyy kohdistaa siinä ympäristössä vaan yhteen tiettyyn päätelaitteeseen, niin se yksilöinti myöskin sen hallitsijan, sen hallintatoimenpidettä toteuttavan henkilön osalta, niin perustuu tuon device ID:n käyttöön. Kuulostaa simppeliltä, eikö? Eikä asia nyt kauheasti ainakaan tästä vaikeudu. Kun sitten se seuraava kysymys, mitä esityksen otsikossakin annettiin, oli se, että no miten tätä palvelua sitten voidaan ottaa käyttöön, miten sitä voidaan noilla puhelimilla tarjota. No ActiveSyncin käyttö, määrittäminen tuolla asiakaspäässä, siis klienttipäässä, niin ei oikeastaan muuta tarvii muuta kuin yhteysasetusten asettaminen. Ja jos kaikki toimii Exchange-ympäristössä oikein, eli Exchangeissa tämmöinen AutoDiscover-palvelu on määritettynä, niin näiden yhteysasetusten
käytetäänkö suojattua yhteyttä vaiko eikö, mihin, minkä nimiseen palvelimeen otetaan yhteyttä. Tuottaminen, välittäminen sille päätelaitteelle tapahtuu sen Exchange-palvelimen toimesta. Et silloin se loppukäyttäjän ei tarvitse tietää muuta kuin omaa sähköpostiosoitteensa ja salasanansa. Sen perusteella se palvelin lähettää ne yhteysasetukset sille klientille. Ja sitten tarvitaan tietysti synkronoinnin parametrit, millä tavalla synkronointia tehdään. Windows Phone 7.5. Niin synkronointiin liittyviä parametreja on muun muassa se, että tehdäänkö synkronointi ajastetusti vai push-tyyppisesti, eli aina kun palvelimella tapahtuu muutos. Mitkä on ne synkronoitavat datatyypit, eli haluatte sitten synkata pelkästään esimerkiksi sähköpostin, pelkästään kalenterin vai ne kaikki 4 eri datatyyppiä. Kuinka pitkälle tai kuinka pitkältä ajanjaksolta me synkronoidaan. Ja sitten ne suojausasetukset. Käytetäänkö suojattua yhteyttä vai eikö. Mutta sitten tullaan siihen tärkeeseen isoon kysymykseen, mitä monasti näissä käyttöönottoprojekteissa punnitaan hartaudella. Ja se on se, että mitä ominaisuuksia on käytettävissä. Kun me ollaan nähty sellaisia listoja, että hei, tämmöistä kaikkea ActiveSync pystyy tarjoamaan, mutta mitä se tarjoaa, mitkä on ne ominaisuudet, mitä nimenomaan meidän ympäristössä pystytään sitten hyödyntämään, käyttämään. Ja se onkin vähän vaikeampi asia vastata sen takia, että nyt ne rajoitteet, mitä ominaisuuksia ActiveSync tarjoaa, mitä ei, niin rajautuu useimmiten sen päätelaitteen ominaisuuksien perusteella. Et se on se päätelaite, joka sanoo, että hei, nämä ja nämä toimii, noi ja noi ei toimi. Koska meillä ei itse asiassa nyt tällä hetkellä ole yhtään ainoata sellaista mobiililaitetta, semmoista käyttöjärjestelmää olemassakaan, joka tukisi kaikkia niitä ActiveSyncin toiminnallisuuksia, mitä Exchange-palvelin tukee. Eli nyt tärkeä pointti sen Windows Phone 7.5-senkin osalta, niin kaikkea sitä, mitä Exchange 2010 SP1 osaa, niin ei saada välitettyä. Se päätelaite ei pysty käsittelemään, hyödyntämään. Yksi semmoinen, mitä monasti kysytään, on esimerkiksi nyt tämä tekstiviestien synkronoinnin tuki, joka Windows Phoneissa oli aikaisemmin, esimerkiksi versiossa 6.5, sitä Windows Phone 7.5 ei ole. Eli laitteessa olevia tekstiviestejä ei voi synkronoida teidän postilaatikon datasisällöksi, ja sähköpostilaatikon ominaisuuksien kautta ei voi lähettää tekstiviestejä sen päätelaitteen kautta. Mistä mä sitten tiedän, että kun mä ActiveSyncin Exchange-palvelimella laitan päälle, ja mulla on tämmöisiä ja tämmöisiä päätelaitteita käytettävissä, mitä ominaisuuksia mä saan? No sitten käytätte referenssitietoja, ja niitä on oikeastaan 2. Eli huhtikuussa käynnistettiin Microsoftin toimesta tämmöinen Exchange ActiveSync logo-ohjelma, jossa määritettiin tietyt perusominaisuudet, joita ActiveSync-laitteiden täytyy tukea, mikäli ne tämän kyseisen sertifioinnin haluavat saavuttaa. Ja tämä on nyt semmoinen hyvä perussetti, ja niin kuin listasta huomaatte, niin päätelaitteet, jotka on jo sertifioitu, niin on varsin tuttua tarinaa. Sitten jos mennään näiden logosertifioitujen ulkopuolelle, niin Wikipediasta löytyy artikkeli nimeltä Comparison of Exchange ActiveSync Clients, jossa sitten tämä päätelaitetyyppien variaatio on jo huomattavasti paljon isompi. Mutta täällä siis ihan käyttöjärjestelmä version perusteella ja ActiveSync-protokollan tukemien ominaisuuksien perusteella on listattu, että no tätä tuetaan, tota ei tueta, tätä tuetaan, tota ei tueta. Ja tämä on kohtuullisen hyvin ajantasalla, että nyt tuossa edellisellä tauolla, kun vähän sivukorvalla kuuntelin, että mitä monet teistä kyseli, että tuetaanko tätä, tuetaanko tota, niin vastaukset löytyisi suoraan, kun tätä kyseistä taulukkoa käy katsomassa.
Et joku kysyy esimerkiksi sitä, että tukeeko Windows Phone 7.5 S/MIME-toiminnallisuutta. Ja vastaus on, että tässä vaiheessa ei. Eli jos me käytetään suojattua sähköpostia, niin käytännössä RMS-suojausmekanismina on se, mitä halutaan hyödynnettävän. No se oli se klienttipää. Mitäs sitten palvelimen osalta? No melkein yhtä yksinkertaista. Eli Exchange-palvelimessa, jos me halutaan mahdollistaa ActiveSyncin käyttö, niin periaatteessa meidän ei tarvitse tehdä sen kummemmin mitään, koska ActiveSync-toiminnallisuus Exchange 2010 niin asentuu täysin automaattisesti. Ja toisaalta, se on myöskin automaattisesti päällä sekä yksittäisten postilaatikoiden että toisaalta noitten Exchange-palvelinten osalta. Taas yhteys uudestaan. No vähän demoefektiä. Tätä olisi tuolta toisen kautta. No ei sitten. Mutta se mitä mun piti näyttää, ne oli käytännössä ne palvelinpään asetukset, mutta niitä ei ole kuin kaksi kappaletta oikeastaan. Eli ActiveSync määritetään päälle Client Access-palvelimen tasolla. Ja niille, ketkä miettii, että no mistä sieltä, no Easyn tasolta, eli jos te haluatte aktivoida tai kääntää ActiveSyncin pois päältä yksittäisen Client Access-palvelimen osalta, niin se on Easyn Application Pool, joka on joko päällä tai pois päältä. Ja sitten yksittäisen sähköpostilaatikon tasolta. Eli sähköpostilaatikon ominaisuuksissa voidaan määritellä se, että onko synkronointi sallittu käyttäjälle vai eikö. Ja molemmat on oletuksena päällä. Eli jos mitään muuta ei sinällään ole sanottu, niin käyttäjä pystyy sen synkronoinnin tekemään. Et muuten mitä tarvitaan on sitä autentikointitavaa, että millä tavalla klientti autentikoituu palvelinta vasten. Siellä tietysti Exchangeissa itsessään oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, basic autentikointi tai varmennepohjainen autentikointi. Ja sitten myöskin sen palvelimen osalta mahdollistetaan tai täytyy mahdollistaa sen suojatun yhteyden toteuttaminen. Eli tarvitaan varmenne. Et paljon isompi kysymys tai paljon isompi asia sen ActiveSyncin käytön osalta nyt sieltä palvelinpäästä ajateltuna on sitten se, että no miten se toiminnallisuus toteutetaan, kun se pitäisi olla saavutettavissa julkisesta verkosta. Eli nyt tämmöinen Client Access-roolin omaava palvelin, joka ActiveSyncia Exchange-ympäristössä toteuttaa, niin täytyy muistaa, että se on aina Active Directory Domainin toimialueen jäsen. Ja nyt se toimialueen jäsenyys tarkoittaa sitä, että me ei voida ihan vapaasti valita sitä sijaintia,
noin verkollisesti, mihin se Client Access -palvelin menee. Ja nyt jos tilanne on sitten se, että sen ActiveSync-yhteyden sieltä päätelaitteelta, sen HTTP- tai HTTPS-yhteyden pitäisi päätyä sinne Client Access -palvelimelle saakka, niin sen Client Access -palvelimen täytyy tietysti olla saavutettavissa kyseisellä protokollilla julkisesta verkosta. Et sen voi tehdä toki ihan suoraan niin, että yksinkertaisesti päästetään vaan liikenne menemään nyt sieltä klientilta sinne palvelimelle saakka. Tai me voidaan tehdä sitten erinäköisiä julkaisuja. Voidaan hyödyntää UAG-tä, TMG-tä sen julkaisun tekemiseen. Ne on ehkä ne tyypillisimmät vaihtoehdot, mitä yrityksistä tänä päivänä löytyy. Hyviä sen takia, että saadaan sitten vähän lisää tietoturvaa, saadaan vähän lisää vaihtoehtoja siihen autentikointiin. Mutta periaatteessa, nyt kun te muistatte, että miten se ActiveSync-protokolla toimii, mitä liikennettä se on, niin mikä tahansa reverse proxy-tyyppinen ratkaisu kävisi ihan yhtä lailla. Silloin tietysti välttämättä se proxy ei tee mitään autentikointia. Yhteys menee, autentikoidaan vasta siellä Exchange-palvelimella, mutta että on mahdollisuus saada se Client Access-palvelin saavutettavaksi myöskin julkisen verkon kautta. Täytyy antaa teille tunnustusta. Kauheasti ei ole silmäluomet lurpsinut. Ja nyt jos te olette jaksanut näin kauan hereillä, niin nyt ei kannata missata. Et niille teknisesti orientoituneille ihmisille, jotka on ActiveSynkkiä pistänyt pystyyn jo pitkän aikaa, joita tässäkin yleisössä näyttää olevan aika monta, niin tämä on ehkä semmoinen yksi pointteri, josta teidän kannattaa ottaa vaarin. Se, että ActiveSynkin käyttöönotto, ActiveSynkin määrittäminen sekä siellä klienttipäässä että siinä palvelinpäässä on niin yksinkertaista, niin monasti vähän sitten tuudittaakin meidät semmoiseen väärään turvallisuuden tunteeseen, ja sitten tulee tehtyä virheitä. Ja yksi tyypillisimmistä virheistä, ja tämä löytyy varmaan voisi sanoa 2/3 ActiveSync-ympäristöä, mitä mä oon esimerkiksi elämäni aikana nähnyt, niin tulee tässä kohtaa eteen. Eli sieltä Exchange-palvelimen application logista alkaa löytymään event ID:llä 1040 virheitä, jotka puhuu jostain tämmöisistä pingeistä ja pingien läpimenoajoista ja muusta. Mitä tämä tarkoittaa? No tarkoittaa sitä, että nyt kun ActiveSynkkiä käytetään, että käytätte sitä tässä push-konfiguraatiossa, eli palvelimen pitäisi ilmoittaa sille klientille aina kun palvelin päässä postilaatikon sisältöön tapahtuu jotain muutoksia, niin se on toteutettu käytännössä niin, että nyt se HTTP-yhteys sen klientin ja sen palvelimen välillä pidetään keinotekoisesti auki ja voimassa koko ajan. Koska jos se yhteys katkeisi, niin sillä palvelimella ei olisi mitään mahdollisuutta sanoa sille klientille, että hei, nyt on postia tullut, ole hyvä ja synkronoi. Ja se, miten ActiveSync tämän tekee, niin on käytännössä niin, että kun me synkronoidaan ensimmäistä kertaa, teillä on push-toiminnallisuus määritetty käyttöön siellä päätelaitteessa, niin se päätelaite sanoo sille palvelimelle, että hei, 15 minuutin ajan niin toimitaan niin, että jos palvelinpäässä näihin ja näihin kansioihin tulee muutos, kerro mulle. Muuten odotetaan niin kauan, että se 15 minuutin laskuri menee loppuun, ja sitten annat mulle HTTP 200 sen takaisin, niin mä tiedän, että sä edelleen kuuntelet. Ja nyt se oops-efekti, se ongelma on siinä, että tosi monessa paikassa niin sen päätelaitteen ja sen Client Access-roolin omaavan palvelimen välillä on joku aktiivinen laite, jonka kautta se HTTP-yhteys kulkee. Ja siellä tämmöisen HTTP-yhteyden aikakatkaisuarvo on liian alhainen, jolloin käy sitten niin, että se HTTP-yhteys katkee siltä väliltä ennen kuin se 15 minuuttia tulee täyteen. Se päätelaite huomaa sen siitä, että sitä 200 HTTP-OK:ta ei koskaan tule. Ja tietysti saa aikaan sen, että no se kokoaikainen tai muutokseen perustuva synkronointi ei toimi niin kuin sen pitäisi. Jos se päätelaite törmää tähän, se huomaa, että se yhteys katkee, niin se aina lyhentää sitä timeout-arvoa.
Eli kuinka pitkän ikkunan se antaa sille palvelimelle tarkastella niitä muutoksia. Mutta mitä pienemmäksi se ikkuna sitten menee, niin tietysti sitä enemmän hommaa sen yhteyden ylläpitämiseen tarvitaan. Ja toisaalta sitten Exchange-palvelimen päässä on myöskin minimit säädetty sille, että kuinka pieni se ikkuna voi minimissään olla. Ja se on lähinnä se, mihin nyt sitten toi eventti viittaa. Eli kattokaa, että nyt kaikki ne komponentit, joiden kautta yhteys kulkee, on oikein määritetty, aikakatkaisuarvot on oikein. Jos näin on, niin silloin tuota eventtiä ei palvelimen event-logeista pitäisi löytyä. No sit se, että mitä Office 365 mahdollistaa. No pääpiirteissään ne samat asiat. Eli Office 365 yksi osa on tietysti Exchange Online, Exchange-pohjainen sähköposti. Ja nyt jos me ajatellaan, että te olette Office 365 käyttäjiä, se mitä se käyttökokemus siinä käyttöönottovaiheessa täällä klienttipäässä olisi, niin mennään tämän näköiseen käyttöliittymään. Te sanotte, että muodostetaan tili Office 365, setup, joo. Määritetään Outlook-tyyppisenä tilinä. Mitä se meiltä vaatii? No nyt sen sähköpostiosoitteen ja sen salasanan. Eli perusperiaatteena noin sähköpostin käytön kannalta, niin Office 365 on ihan sama kuin jos teillä olisi se Exchange-palvelin omassa hoidossanne tämmöisenä on-premise-tyyppisenä ratkaisuna. Ehkä pois lukien tietysti se, että nyt kaikki toiminnallisuus mukaan lukien tämä Autodiscover on oikein määritetty ja toimii out of the box. Hetken päästä puhutaan noista laitehallinta-asetuksista, laitehallinnan toteuttamisesta Exchange ja ActiveSyncin kautta. Nyt siellä puhutaan ActiveSync policyista, puhutaan device access ruleista, organization settingseistä. Nämä kaikki on Office 365 kautta Exchange Onlineissa myöskin määritettävänä tai määritettävissä. Eli jos te päädytte siihen ratkaisuun, että joo, se meidän oma talon sisäinen Exchange ei ole se toteutusmalli, mitä me halutaan käyttää, niin sinällään esimerkiksi laitehallinnan näkökulmasta te ette häviä ominaisuusmielessä mitään, vaikka se Exchange toteutettaisikin nyt sitten pilviratkaisuna. Ihan samat toiminnallisuudet, ihan samat määritykset on tehtävissä. Mitä tämä laitehallinta nyt sitten oikeasti meinaa? Mitä se tarkoittaa? Tehdään laitehallintaa. No, ActiveSyncin näkökulmasta se tarkoittaa sitä, että me voidaan vaikuttaa sen laitteen ja siinä olevien sovellusten ominaisuuksiin nyt sen ActiveSync-protokollan kautta. Sen lisäksi, että se ActiveSync mahdollistaa sen sisällön synkronoinnin. Protokolla ei muutu mihinkään. Eli jos muistatte sen asian, mistä puhuttiin noin 20 minuuttia sitten, miten ActiveSync toimii. No se, että tätä laitehallintaa toteutetaan, niin se on yksi uusi komento. Eli provision-nimisellä komennolla määritetään laitehallintaan liittyviä asetuksia. Ne itse asetukset, mitä laitteessa halutaan pistää päälle, mitä halutaan pistää pois päältä, minkä tyyppisiä salasanoja se laite hyväksyy ja niin edespäin, ne siirretään ihan samanlaisena XML-dokumenttina sinne päätelaitteeseen kuin se varsinainen synkronoitava datakin. Siinä ei ole mitään eroa. Ja sitten tärkeä asia, se on se laite, joka kuittaa tämän laitehallinnan osalta niiden laitehallinta-asetusten käsittelyn ja voimassaolon. Exchange-palvelimelle ei ole mitään mahdollisuutta suoraan tarkistaa, että nyt ne laitehallinta-asetukset, mitä se antoi sille klientille, on mennyt perille, ja toisaalta, että ne on oikeasti astuneet voimaan. Se Exchange-palvelin luottaa yksinkertaisesti siihen, mitä se laite kuittaa takaisin, mitä se sanoo niiden asetusten olemassaolosta. Ja saattaa olla monille tuttua, mutta esimerkiksi muutama vuosi takaperin niin tuli iso polemiikki sit siitä, että
kun esimerkiksi iPhone ei tukenut kaikkia laitehallintaominaisuuksia, ja sitten kun ne laittoi päälle Exchange-palvelimessa, tehtiin synkronointi, niin se päätelaite sitten sanoo, että hei, kaikki on ok. No se päätelaite voi sanoa, että kaikki on ok, vaikka välttämättä ei oliskaan, koska se on päätös, jonka se päätelaite tekee. Palvelin ei voi tarkistaa. Minkälaisia ominaisuuksia tuolta ActiveSync-poliisyystä sitten löytyy? No tuossa on esimerkkejä. Eli pääosahan nyt eritoten niistä ominaisuuksista, jotka Windows Phone 7.5 on tuettu ja liittyy laitteen tietoturvaan. Nyt tästäkin tuli yksi hyvä kysymys tuossa tauolla. Mites laitteen sisällön salaaminen? Eli tuossa keskellä require encryption on device tai require encryption on storage card. No tällä hetkellä Windows Phone 7.5 ei tue noista kumpaakaan. Mutta et se, että miksi ei tueta ja miksi tämmöinen valinta on tehty, niin ehkä kannattaa vähän miettiä sitten myöskin sen kannalta, että no mitä esimerkiksi dokumentteja tai tiedostotyyppejä Windows Phone ylipäätään tukee ja millä mekanismeilla datasisältöä siihen päätelaitteeseen voidaan siirtää. Koska Windows Phone 7.5 toimii kovin eri tavalla kuin monet muut laitteet. Esimerkiksi silloin, jos te yhdistätte siihen laitteeseen ulkoisia muistikortteja. Et se ei ole ihan samanlaista muistikortti sisään, muistikortti pois kuin ehkä muissa mobiiliplatformeissa. Mutta tuossa ne nyt on lueteltu. Tämä on ehkä yksi niistä kysymyksistä, mihin mä oon saanut viime aikoina vastata kaikkein eniten. Mitkä nyt tarkkaan ottaen on sitten ne ActiveSync-poliisyt, mitä VP7.5 tukee? Tos ne on. Nämä on nyt nimenomaan niitä tietoturva-asetuksia. Mutta toi linkki, mikä tuolla kalvon alareunassa on, kyseinen dokkari kannattaa lukasta läpi ja katsoa, koska on sitten muitakin poliisyjä, joita tuetaan, jotka liittyy sitten esimerkiksi sen yhteyden hallintaan. Ja toisaalta dokkari sitten vähän myöskin taustottaa sitä, että no mitä muuta pitää huomioida. Koska nyt se käyttö ei välttämättä ole ihan samanlaista esimerkiksi dokumenttien osalta, kun olette tottuneet jossain muissa mobiiliplatformeissa tai muissa päätelaitteissa. Sen lisäksi, että admin voi toteuttaa noita ActiveSync-poliisyjä ja määritellä asetuksia sen osalta, että miten noita päätelaitteita käytetään. Nythän täytyy muistaa, että myöskin tavallisen loppukäyttäjällä on oikeus oletuksena Exchange-ympäristössä tehdä tietyiltä osin laitehallintaa. Nyt se loppukäyttäjän tekemä laitehallinta tapahtuu sitten täältä selainpohjaisen käyttöliittymän, eli Outlook Web Appin kautta, niin sanotusta Exchange Control Panelista. Eli jos ette ole Exchange 2010 tutustuneet, niin Exchange Control Panel on käytännössä se paikka, mihin te päädytte, kun te hyppäätte täältä oman sähköpostin puolelta tänne erinäköisten asetusten määrittämiseen. Täältä löytyy myöskin nämä puhelinasetukset. Nähdään, mitkä on nyt niitä päätelaitteita, jotka on synkronoineet tämän kyseisen sähköpostilaatikon kanssa, eli joille on tehty tämmöinen assosiaatio. Nähdään tarkempaa tietoa kyseisistä päätelaitteista, milloin viimeinen synkronointi on toteutettu, minkä verran kansioita on synkronoitu, minkä tyyppisestä laitteesta on kyse, mikä on noiden laiteasetusten tila, mikä ActiveSync-poliisy tähän laitteeseen vaikuttaa, onko asetukset otettu käyttöön vaiko eikö. Milloin on viimeksi tietoturva-asetukset päivitetty. Käyttäjä voi tehdä sen laitteen etäalustuksen. Eli jos laite on joutunut esimerkiksi vääriin käsiin, etäalustaminen tätä kautta on mahdollista tehdä. Etäalustus nyt on yksi niistä toiminnoista, joita VP7.5 tukee. Ja sitten nyt, kun hetkisen päästä puhutaan niistä logitoiminnoista, niin tuohon synkronointiin liittyvän informaation logittaminen. Se on mahdollista loppukäyttäjän asettaa päälle ja käyttöön. Ja tämä tuottaa sitten taas administraattorin tai ylläpitäjänkin näkökulmasta ihan
kohtuullisen käyttökelpoista dataa. Eli jos mä hyppään takaisin tuonne sähköpostilaatikon puolelle, niin tuon lokittamisen lopputulos on tämän näköinen sähköpostiviesti. Eli se viesti päätyy sen kyseisen käyttäjän, jonka päätelaitetta lokitetaan, hänen sähköpostilaatikkoon. Ja se logi näyttää sisällöltään tältä. Ymmärrätte sitten nyt, miksi mä sanoin silloin alun perin, että on ihan hyvä hiukan ymmärtää sitä, että no minkälaisia komentoja käytetään tai minkä tyyppisiin datarakenteina sitä dataa välitetään. Koska nyt on aika helppo sitten, kun te tunnette vähän komentoja, mitä hyödynnetään. Ymmärrätte, että mitä device ID:t on ja ymmärrätte sitten sen XML-muodon, jolla dataa välitetään. Niin käydä läpi sitä, että no mitä ihan oikeasti tapahtuu. Tai tietysti kun tämmöistä tehdään, niin useimmiten on joku vikatilanne, niin ymmärtää sitten paremmin se, että no mihin kohtaan se synkronointi tökkää ja mitkä mahdollisesti on nyt sitten niitä tekijöitä ja syitä. ActiveSyncin käyttöönoton osalta, niin ihan päätelaitteesta riippumatta, niin vielä pari pointteria. Nämäkin on sellaisia, joita tosi usein kysytään. Pystyykö Exchange-ympäristössä tekemään tilanteen, että käyttäjä pystyisi käyttämään vain tiettyjä päätelaitteita? Just esimerkiksi sitä yhtä yksittäistä mobiilipäätelaitetta, joka hänelle on hankittu siihen synkronointiin. Halutaan estää se, että no kuka tahansa käyttäjä ei voisi mennä sitten verkkokauppaan ja ostaa sieltä itselleen ActiveSync-kykyistä puhelinta XYZ, synkronoida siihen oman yrityssähköpostilaatikkonsa datasisällön. Ja vastaus on toki, näin tämmöisiä rajoituksia voidaan tehdä. Eli Exchange 2010, jos te menette komentorivipohjaisen hallinnan puolelle, sieltä löytyy hallintakomento nimeltä setcasmailbox. Osoitatte sen haluamiinne postilaatikoihin. Sieltä löytyy lista ActiveSync Allowed Device IDs ja ActiveSync Blocked Device IDs. Eli sen laitteen tunnisteen, sen device IDn perusteelta voitte sanoa, että no tämän postilaatikon osalta nämä laitteet on sallittuja. Tai jos haluatte nimenomaan toisinpäin, tiedätte, että joku laite on esimerkiksi päätynyt väärin käsiin, tämä ja nämä laitteet eksplisiittisesti ei ole sallittuja. Toinen tyypillinen kysymys. Meillä on komppanypoliisi siitä, että vaan jonkun tietyn valmistajan laitteet on kelpoja, niitä saa käyttää, tai että joku tietty malli on nimenomaan sallittu tai ei ole sallittu. Exchange-ympäristössä te voitte määrittää ActiveSync Device Access Ruleja, jolla kontrolloidaan juurikin tätä. Voitte sanoa, että tämän tyyppiset laitteet, laitteen mallin, laitteen valmistajan, laitteen tyypin perusteella, on sallittuja tai ei ole sallittuja, tai sitten mitä toi viimeinen vaihtoehto tuolla kertoo, niin voitte tehdä myöskin tämmöisen karanteenitoiminnallisuuden. Eli kun käyttäjät ensimmäistä kertaa synkronoi, niin päätelaitteet päätyy kaikki karanteeniin, tai osa niistä päättyy karanteeniin, ja sitä synkronointia ei voida jatkaa ennen kuin administraattori eksplisiittisesti sen kyseisen päätelaitteen osalta sen hyväksyy. Koska nyt tietysti, jos te vähän mietitte näitä sääntöjä, näiden sääntöjen määrittämistä, niin se, mitä monasti sitten kysytään on, että no hei, jos mun täytyisi vaikkapa nyt toi ensimmäinen komento antaa siinä vaiheessa, kun käyttäjä sitten saa uuden puhelimen itselleen, niin mistä mä tiedän, että mille device ID:lle mä sen sallimisen tai rajoittamisen teen? No sen device ID:n pitäisi sitten tulla jostain. Sen administraattorin pitäisi saada se tietoonsa. Että se joko muuttaa sitten sitä hankintaprosessia sen perusteella, että no, ne adminit tehdään Exchangein osalta tietoisiksi niistä device ID:istä, tai toisaalta te voitte toteuttaa karanteenin. Kun päätelaite päättyy karanteeniin, se karanteenitieto kertoo teille muun muassa nyt sitten sen device ID. Nämä on ominaisuuksia,
mitä ActiveSync tarjoaa Exchange-palvelimesta suoraan, toisaalta sen datasisällön, toisaalta sitten sen laitehallinnan osalta. Nythän laitehallintaa mobiilipäätelaitteiden suhteen on tulossa sitten seuraavaan versioon System Center Configuration Manageristakin. Ja nythän vaikka tuote sinällään ei ole vielä valmis, niin jonkun verran on olemassa tietoja siitä, että mitä päätelaitteita tuetaan tuon hallinnan osalta, mitä ominaisuuksia pystytään sitten kontrolloimaan. Et jos te olette System Centerin kanssa ollut tekemisissä, käytätte Configuration Manageria, niin suuresti suosittelen sitä, että käytte tuon linkin kautta vähän katsomassa sitä, että hei, miten päätelaitehallinta nyt sitten jatkossa Microsoftin tuotepaletilla tulee muuttumaan. Mut kello on sen verran, että mä pikkuhiljaa avaan sitten Stagea kysymyksille. Täällä on lopussa muutama kalvo nyt liittyen noihin logitoimintoihin, että jos te ActiveSynkkiä käytätte, niin vilkaskaa nääkin läpi. Mutta olisiko kellään nyt mielessä jotain ajatuksia tai kommentteja siihen nähden, että mitä käytiin läpi, nähtiin päätelaitteesta, katsottiin protokollan toiminnan osalta. Joo, voin laittaa. Se on ihan se sama linkki, minkä takaa löytyy sitten kaikki. Tai pitäisi löytyä tässä vaiheessa kaikki tämän päivän esitykset PDF-muotoisina, mutta se on siis ihan bit.ly/1511.technet. Ole hyvä. Joo. Kysymys kuului, että miten muuten me varmistetaan sitten se klienttiyhteys, jos me oletetaan, että device ID on yksi osa. No totta kai yhteydet aina autentikoidaan, eli meillä täytyy olla validi käyttäjätunnus, autentikointitieto, jotta sen komennon suorittaminen menee läpi. Mutta siinä mielessä oikeinkin hyvä briljantti kysymys, että ActiveSyncin osalta niin ei ole edes niin kauheasti väliä, vaikka tilanne olisi se, että jos sulla on useampi client access-palvelin, että sen klientin ensimmäinen pyyntö menee tolle palvelimelle, seuraava pyyntö menee seuraavalle, seuraava taas jollekulle muulle. Eli esimerkiksi kuorman jakamisen kannalta ActiveSync on huomattavasti paljon, niin kuin, miten sitä sanoisi, istuntotiedottomampi kuin esimerkiksi OVA. Et niin kauan kuin se yhteys pystytään autentikoimaan, sen komennon suorittaminen pystytään toteuttamaan sen palvelimen toimesta, jolle se komento päätyy, niin se riittää. Ja kunhan device ID-rajoituksia ei sitten sen päätelaitteen osalta ole olemassa. Hyvä. Nyt seuraavat puhujat on jo täällä, niin mä lopettelen pikkuhiljaa. Jos teillä on vielä kysymyksiä, niin tulkaa tänne eteen, niin mä otan ne sitten offline. Kiitoksia.